lähdetään kunnostamaan maaperää, niin voidaan myös mikrobeja seuraamalla seurata sitä kunnostamisen etenemistä. Miltä tuloksesi näyttivät? Ovatko mikrobit tämmöisiä hyviä indikaattoreita? No, lyhyesti sanottuna kyllä. Eli ne ei ole pelkästään kiistämättömän relevantteja teoreettisesti maaperän kunnon indikaattoreina, vaan myös käytännössä käyttökelpoisia mittareita maaperän kunnolle. Eli yleensähän jos saastuneen maan kuntoa ollaan mietitty, että kuinka nämä saasteet on biologisesti saatavia eliöille tai minkälaisia haittavaikutuksia ne eliöille voi aiheuttaa, niin ollaan käytetty ekotoksikologian testejä. Ja näissä ekotoksikologisissa testeissä käytettävät eliöt ei välttämättä ole millään tavalla relevantteja maan toiminnan kannalta. Että ne voi olla esimerkiksi vesieliöitä. Toisaalta sitten taas nämä mittarit, mitä on käytetty vaikkapa maatalousmaiden mikrobiologisen kunnon ja maan terveyden arvioinnissa, tyypillisesti vastaa öljysaastutukseen ihan väärällä tavalla, eli positiivisesti, mikä johtuu siitä, että monille mikrobeille öljy ei ole myrkky, vaan se on ravintoa. Toisaalta kun me yhdistetään tämä tieto siitä, että öljy suosii öljyn hajottajia suhteessa maan muihin mikrobeihin ja lasketaan erilaisten mittareiden suhteita, niin me voidaan verrattain edullisilla ja helpoillakin laboratoriotesteillä saada luotettavaa tietoa siitä, missä kunnossa pilaantunut maa on ja toisaalta onko nämä kunnostustoimenpiteet sitten aiheuttaneet toivottavia muutoksia. Olet, Anu, kehittänyt väitöskirjatyössäsi monia menetelmiä, joita olet myös opettanut muille tutkijoille ja tällä tavalla yrittänyt saada ne yleiseen käyttöön. Onko tämmöinen tiedon levittäminen ja välittäminen sinulle tärkeää? No, mulle henkilökohtaisesti yhteistyö muiden tutkijoiden kanssa ja muiden opiskelijoiden kanssa on ihan valtavan tärkeää ollut ja on edelleen sekä älyllisesti että sosiaalisesti. Ja esimerkiksi tämä väitöskirjatyö ei missään nimessä ole mikään yksilösuoritus, vaan mulla on ollut tosi epähierarkisessa työyhteisössä mahdollisuus työskennellä tosi älykkäiden ja tosi kannustavien ja motivoituneiden ihmisten kanssa. Ja me ollaan sitten yhdessä innostuttu asioista ja sitten taas turhauduttu ja tuettu toisiamme silloin turhautumisen hetkellä. Ja tämä mahdollisuus innostua ja ymmärtää asioita yhdessä on se, mikä vielä nykyisinkin tosi vahvasti mua motivoi sitten opettamaan tätä oppimaani edelleen. Eli mä oikeasti nautin siitä, että saan jakaa sitä tietoa ja ehkä saada muitakin ja ennen kaikkea myös nuoria opiskelijoita innostumaan näistä samoista asioista. Toisaalta sitten taas mä oon saanut ohjaajilta ja opettajilta, joita on paikalla myös täälläkin, ja erilaisilta tutkijoilta ja mentoreilta ja kollegoilta ihan valtavasti inspiraatiota ja tukea ja kannustua. Että mä oon uskottu ihan niin kuin älyttömän paljon. Ja mä en voi millään tavalla tätä maksaa ikinä heille takaisin. Et mä en usko pystyväni siihen. Joten paras, mitä mä voin yrittää, on maksaa sitä velkaa eteenpäin. Eli yhden elokuvan niin kun teemaa tai sanomaa lainatakseni, niin pay it forward.